No niin, terve vaan. Homman nimihän on se, että tässä on ilta mennyt vähän pitkäksi ja alkoi vähän hiukomaan. Ja mietittiin, että mitäs eväitä tässä voisi tehdä. Ja löydettiin tämmönen blenderi, sekoitin. Ja siitä sattui löytyy tuoreita banaaneja, Chiquita-banaaneja, maitoa, rasvatonta maitoa ja litra jäätelöä. Ja mitä näistä voisi tehdä? Ja mä ajattelin tähän banaanipirtelöön. No niin, ja nyt ollaan edetty tähän seuraavaan vaiheeseen. Eli ne banaanit on kuorittu huolellisesti ja me ollaan laitettu ne tähän blenderiin. Ja seuraavaksi me otetaan tästä tuo vaniljajäätelö, pilkotaan sen ja laitetaan sopimusosas tonne ja lisätään tähän maito. No niin, nyt meillä on ne ainesosat sekaisin tässä blenderissä, eli tää on käytännössä tosta painetaan ja se lähtee sekaisin. Mä laitan ton pienensin pikkasen tot vaniljajäätelöä ja mä annoin sen sulaa pikkasen, että se on pehmeämpää ja silloin se sekoittuu helpommin. Ja mä laitan tästä nyt tän korkin tähän päälle. Kannen! Kannen siis, joo. Ja katsotaan mitä tässä käy. Ja ihan hyvinhän tää näkyy täältä sekoittuvan, että tää on varmaan ihan kohta valmista. No niin, nythän tää näyttää olevan sitten valmista, että otetaan tällainen testimaistelu tästä. Kyllähän tää hyvää on. Onhan tää hyvä. Halpaa ja helppoa. Suosittelen kokeilemaan teillä kotonakin. Tää on hyvin helppo ja halpa. Opiskelijabudjettiin sopiva. Tällä kertaa. Ensi kerralla tehdään jotain monimutkaisempaa, kuten keitetään kananmunia tai vastaavaa.